Se on hyvät lämpöys. Mahtuutais vaan kestää. Lapsi lähemmästyy tekemään koko ajan. Käsitellään yleensä niin vakavia asioita, kun ollaan ihmisten perusasioita, niin vuorotetaan kuitenkin se kyllä Puhtaaksi myllätään, että veret kaikki pois. Kovalla lämmöllä ja puhtaalla leppähiilellä. Tulos on siinä maistettavissa. Tämähän on ympyräsuinen, eli sehän imemällä ottaa ravintoa. Joo. Tosiaan kun se lähtee kutuvaellukselle joelle, niin se lopettaa merellä syömisen ja kun se saapuu joelle, niin suolisto on kuihtunut pois. Ja sen takia todellakin kaikki on syötävät. Veri kun otetaan pois, niin väkevä osa sieltä. Kaikki muu on suoraan syötävä. Ei ole ihan vähän aikaa kuin tammikuussa. Tähän aikaan teepaita päällä paisteltu nahkia siitä. Siinä on ruskis on tuossa oven pielessä. Niin, nämä paksut Joo. voivat tästä. Mutta saadaan taas ihan erilaisia siitä hiilosta. Ei se huono ollut, mutta tosiaan niin sen verran ronkeli on, että mä jätän nuo. Ahvenkoskelta länteen kun lähdetään menemään, niin siinä huomaat sen eron, että siellä tapetaan suolaan ja paistetaan. Siellä ei poisteta sit verta niin kuin me tehdään. Joo. Näitten mylläysaika, jos laskee yhteensä, meillä meni nyt 7 tuntia. Nää pyöri myllyssä. yksi hyvä kaveri, millä mä joskus voitin. Tää oli nyt normaali pitänyt myllyä. Oli enemmän. Aivan täys myllyjä. Ja se kaveri kosaa Sitähän ei tietysti tiedä, saattaahan ne jossain voi olla, ketkä poistaa. On, mutta niinku pääpiirteitä se kuuluu siihen niinku. Mä en tiedä, Jätetään kun se mitään kevyys. mitkä nää myy. Sitähän voi omaa käyttöä tehdä eri tavalla. Niin, voi. Ja voi olla just sellaisia pienempiä paistoja, millä on pienempiä paistoja, jotka tekee itselle. Mitä sitä tiedä? Se mitä on Virossa päässyt maistamaan, se on jännä, että siellä tehdään samaa tyyliä kuin meillä. Sieltä on veret pois. Tietysti vaan sielläkin ollaan, ei tiedä taas, että kenen tekee leikkoruuaa. Joo, mutta siinä on sellainen juttu, että kato, aikanahan on paljon oltu viholaisia kanssa yhteistyössä. Jäthän se perinne on. No tossa vaiheessa jo suolattu. Joo. Koska me myllätään. Ai niin se suolankaan tehdään siinä. Joo. Esimerkiksi soppaa tehdään silloin, kun soppa mikä on ihan todella hyvä perinneruoka. Ja sitten ollaan kokeiltu kukkoa, pizzaa, kaiken näköistä. Esimerkiksi niitä silakkalaatikko, mutta laitetaan silloin, kun siihen silakan paikalle. Ja Niin, koska kyllä se nyt... Monikäyttöinen ja hyvä. Ja se pitää säilöntää, millä näitä säilöntää. Se on melkein perinteisesti etikkaa, niitä pilataan se hyvä maku. Me tehdään rekspurkkeihin tyhjiöön. Meillä ei ole mitään muuta säilöntää enää kuin pari ruokaluokasta vettä ja keitetään tyhjiöön, niin seuraavaa kesää säilyy hyvin siellä. Et semmonen nyt niinku, jos nyt silakkaa vertaa, niin mieluumpi maku minun mielestä. Semmonen... Eikä se ole se kalan perinteistä maku. Niin. Se on ihan oma makunsa. Moni kysyy mikä se on. Ei sit, se on hyvä. Ei sit muuta voi vastata. No kyllä ei voi sanoa, että se... Jos ei nyt ihan heti tullut semmonen, että herkkua, mutta ei huonoa. Moni kysyy, mistä tiedät, että ne on kypsiä. Kun taitat tuosta päästä ja napsaus käy, menee kevyesti poikki, niin silloin tietää, että on kypsää.
Pariaikaisen nostaa. Meinaat, että se voisi olla lämmin. Se voisi olla, että saadaan vähän sinua. Miten tuo silmunimitys tosiaan, että onko se täältä vai? Joo, ja se on jotenkin, Koska en mie oo- nahkiaisestahan puhutaan. Niin, mie en oo tiennyt sitä, että täällä aloin vasta kuulla, että Mut puhutaan sit taas silmun. jos mietit sitä, niin Virossa kun se on silmut. Niin, Se voi perustua tähän, että meillä on aikanaan ne kauppasuhteet ollut. niin että se tulee sieltä. Ei Vanha kukaan sanoa. Peruus on silmukunniskin, että ihan... Joo, Mutta kyllä minä sitten ei ole puhuttu nahkiaista, vaan nimenomaan silmusta. joo. Ja niin kuin Virossa tosiaan se on silmut, niin se olisi niin kuin aika lähellä. Nimenomaan käytetään erilaisia ruokia ja sitten kun syyä itse, että on erittäin säilyvä, niin tarvikkeita sikäli hyvä, että ei ole niinku kalaa, että se on saman tien saatava Joo. pois. Sitten tosiaan se reksa on se tyhjä säilytys. Ja tyhjiöiminen, niin purkkeen luotaan. On kohta yksi kaappi täynnä niitä. Se riittää sitten ihan ensi kesään saakka saa niitä popsia. Sanottajan kyky ja taito täytyy olla. Ja se on. Se kun lämmittää sen purkin aukaisen, niin on kuin just paistettu. Tavoin sillä lailla tuoreen. Tango on tietysti sitten, se on sillä lailla vähän erilainen, että vaikka sekin on perusiskelmää sinänsä, mutta että siinä mun mielestä melodian mahtiponttisuus antaa mahdollisuuden semmoisiin Ei ole muuta lähelläkään niin tuolta silmut. voi olla Ei ole, ja sillä ei toiseksi se on lämpöä. ääripäin. Toi jos saadaan kypsäksi tai yksi. Semmoista, että jos se laulettaisiin tavallisen Sitten tulee lämmitystauko. No siinä on positiivista välityksessä. Sitten saadaan kunnon nokipannu kahvi. se on siis väärin. Sitä viettää sellainen kunnon kahvitauko. Laitaanko me kahvivään?